No niin, terve taas ihmiset, meikäläinen on Kuuttia ja olemme täällä jälleen Skyrimin parissa ja viime jaksossa jäätiin vähän baarissa, jonka seurauksena me jouduttiin tämmöiselle questille, että koska me emme muista viime yöstä mitään, niin meidän pitää treissata takaperin meidän jalanjälkiämme ja kuulla kaikilta random ihmisiltä, että mitä me ollaan tehty, mitä kaikkia kamaluuksia me ollaan kännispäissä tehty viime yönä. Jotenka nytten viime jakson loppui semmoiseen kohtaan, että kuultiin, että me oltiin myyty ton yhden farmarin palkintovuohi jättiläiselle. Me kidnapattiin vuohi ja myytiin se. Että nyt meidän pitäisi käydä hommaamassa vuohi takaisin. Jossakin täällä. Suunnassa tuollahan se jätti näkyy jo. Ei jätti, vaan jättiläinen. No niin, jätit eivät ole kakkuja. No, terve. Tässä on kaksi vaihtoehtoa. Joko tapetaan toi, tai sitten otetaan toi vuohi ja juostaan helvetin nopeita karkuun. Mä oon itse aina kyllä selviytynyt tässä ihan vaan sillä, että otetaan toi, käydään nopeasti juoksee tuolta toi vuohimessi. Laitetaan tähän quick save ihan vaan, koska jättiläiset pahimmassa tapauksessa tappaa yhdestä ja lennetään taivaan tuuliin, niin tulepas tänne. Ja tuolta toi hullu tulee. Onneksi ei ole järin nopeita liikkeissä. Sieltä se hitaasti lentystää. Mutta tää maasto on niin kivikkoista ja me ollaan nopeimpia jaloistamme, niin musta tuntuu, että me kyllä päästään pakoon aika iisisti. Kunhan nyt päästään tosta pakoon, niin että se unohtais meidät. Jonka jälkeen me voidaan toi vuohi houkutella sitten perille. Ah, siellä on sapelihammastiikeri! Okei, ehkä me ei tohon suuntaan mennä. Hyvä. Vuohi tulee sieltä, mutta jätti on yhä tuolla. Ei se ole jätti vaan jättiläinen, mutta jätti on silleen lyhennetty. Kuitenkin ei se ole ogre. Tai ogre käynyt niinku ihan sama. Tulepa sieltä, no niin, tässä on vuohes. Name's Ennis. Niin, että tässä on vuohes. Gladder, I'm not a scratch on her. Happy day. Only bit I could make out was repaying Isolde in Whiterun. Joo, elikkä minkä takia tää vuohi yhä seuraa mua? Ei sun enää pitäisi seurata mua. Hitto, vuohi. Älä seuraa minua. Hyvä. Jotenka seuraava johtolanka on Whiterunissa. Isoldalta pitäisi käydä kysäsemässä. Mitäköhän he? Mitä? Well, that was random. Tuolla toinen hevosni! Mitä? Mitä? Okei. Okay. Tervetuloa Skyrimiin. Ihan täysin toimiva peli, ei mitään glitsejä tai bugeja ole ikinä tässä. Need something. Hetkonen, mistä? Nää vaan lentelee täällä! Täällä on pahaa taika. Ja nyt toi hevonen! Ot tulee vastaan! Mutta se ratsastaja on jossakin. Okei! Okay. Tuolla on jotain tapahtuu. Onko siellä niinku Spriggonit vs joku rölli vai? Mitä? Ai jaha. Mitäköhän täällä oikein tapahtuu? Joo, Spriggan. Se on Spriggan, eikä Spriggon. Mutta nää on aika vahvoja. Mä luulen, että ne on tuhlaa potionei näiden tappamisen mahdollisesti. Ai perkele, älä lyö turpaa. Noin. Siitä kaatuu yksi ja missäköhän se toinen mahtaa olla. Kuoliko se jo? Tais kuolla. Ja justiinsa. Ne oli tapellut tällä trollin kanssa for some reason. Ja tässä on tällainen Fort Greymoor. Nämä liittyy sitten näihin sisällissota
questlineihin niin kuin enemmän, mutta mä en itse kauheasti siitä questlineista tykkää, niin mä tuskin tuun tässä läpipelussa sitä tekemään. No kuka se siinä? Alright. Aha. Your valuables. Jos sä niin halut. Aika nätin spagaatin vedit, herra. Herra kisuli. Katin kontit. Hei, katoppa, sulla on aika nätit armorit. Otetaanpa sulta noi tosta ja... Joo, noihin kun laitetaan joku enchantti, niin mehän otetaan noi päälle. Taas kun se hurtta tulee siitä, no... Taas se jahtaa minua, no. Väliäkö tuolla? Hei, siinähän sä olet. So, you're finally back. Look, I've been patient, but you still owe me. Mitä mä oon sulle melkaa? Velkaa osaan puhua. Oh, what's wrong? Did the engagement fall through? Look, how about we call it even, as long as you bring back the wedding ring. Me ollaan puhuttu jotain naimisiin menemisestä, me ollaan laitettu Ysoldalta. Sormus! Ja hän haluaa siitä rahat takaisin. You went right out to give it to your fiance. Don't you even remember where you left him? And after you told me that sweet story of how you met in Witchmist Grove? Jaha, ja nyt? Tuomio suo, pam pam pam! Me ollaan kuulemma tavattu joku henkilö täällä. Ja tuota... Puhuttu, että mennään naimisiin, ja jotta me päästäisiin naimisiin, niin me mentiin Whiteroniin, pyydettiin Ysoldalta sormusta lainaan. Mutta nyt me ei olla maksettu takaisin, ja haluaa joko rahat tai sormuksen takaisin, niin... I guess me mennään tonne! Oi että, täällähän on jo pimeää, tää on tää noidan mökki. Ja kuka se siinä on? Darling. Moira! I've been waiting for you to return. Mit on Moira? Mitä helvettiä? Saisiko mä sen sormuksen takaisin? What? Mit on Moira? Ei! Moira! Kuole! Tämmösen... Hitto, tästä jos jostakin Drasen oppii niinku vaikeimman kautta, että älä ryyppää, kun tommosien kanssa yrität mennä naimisiin. Oikeesti. No onneksi, vaikka se on häkreinen, niin se ei tunnu olevan kauhean voimakas, se ei käyttäisi mitään spellejä, se vaan raapii tolleen. No vittu, et muuten hiilaa ittees. Kuole. Ja siinä on sormus. Ei helvetti, nää vampyyrit on taas täällä. Ei saakeli, mulla ei oo aikaa tälle. Mä menen vaan omaan kotiini turvaan. Mulla ei oo aina aikaa ja resursseja tapella vampyyrien kanssa. Mä annan vartioiden hoitaa tällä kertaa homman kotiin. Mä vaan menen nukkumaan. Joo, nyt ollaan levätty. Toivottavasti vartijat selvis vampyyrihyökkäyksestä, mennään kattoon. Täällä nää on vieläkin, mutta nyt on aamu, niin näiden pitäisi niinku tyyliin tupoutua täällä auringossa, eikö niin? Tai ainakaan ne ei oo niin voimakkaita. Okei, missä on loputto? Tuolla vieläkin, no tottakai eihän ne vampyyrit nyt on varjossa. Hitto. Ei, mä vahingossa löin tota tyyppiä, vittu Skyrim! Mä yritin lyödä Master Vampiree! Hei no, ilmeisesti viimeinen todistaja kuoli jotenkin. Elikkä, me ei joudutakaan maksaa mitään, sovitaan että peli vaan sekos jotenkin, eikä mä oikeesti tehnyt mitään rikosta, koska enhän mä edes tehnyt, mä yritin lyödä tota vittu äijää. No niin, tässä on sormus. Excellent. Sorry it didn't work out. I know how excited you were for the wedding. You kept saying it would be a huge ceremony at Morvenskar. Ja sitten seuraava paikka on Morvenskar. Ja tämä paikka on tuolla noin. Se on taas aika läheltä tätä suota. No
Maras iPod on siinä aika lähellä, niin fast travel taas tonne ja kävellään sitten tohon. Jaha, ja se on toi paikka. Aivastus. No, joo, tästä tulee kunnon tappelu. Tämmöset helvettiläiset ansat täällä. Ja tämän paikan mä muistan, täällä on niin helvetisti mageja ja muita mulkkuja, että... Otetaanpa itse asiassa, joskus saatais muutama sneaky shotti ennen kuin me nyt nähdään. Noi, toi kaatu tosta. Koitetaan perääntyä vähän, joskus saatais pysyttyä piilossa. Onnistuttiin pysymään hidden. Ja katsotaan, saataisko tapettua muit täältä ennen kuin meidät huomataan, koska se helpottaisi. Upsis, no toi meni ihan päin helvettiä. Okei, nyt ne huomasi, mut... Ja nyt helvettiin! Astukaa omaan ansaan, joko? No tostahan saa tollasen nätin! Triple, oh baby, ja triple, paitsi että nyt me kuollaan. Kun joku triggeröi ton ansalaatan tosta, papyrus tulee vaan liekkien läpi sieltä. Minä olen voittamaton, voi että miten episeltä näyttää, ihan kuin jostain Lordin musavideosta. Ja siitä tuli muuten kommenteissa kysymys, että... Tai no toive oikeastaan, että papyruksen kanssa olisi enemmän tollasia Malan kaltaisia interactioneita. Niin en mä ajatellut, että mä tekisin papyruksen kanssa, koska mä kuitenkin silloin tein ton jutun, että... Se on Papyrus, se on täysin sama hahmo, mikä on Undertaleissä. Niin, se on valmis hahmo, se on vaan tuollainen läppä tavallaan, että Papyrus tulee tänne, että... Se vaan summonataan sieltä taistelemaan tänne, että ei sen kanssa olla mitään kavereita tai tuttuja. Se on ihan vaan duuni homma, että... Papuille ihan vaan duuni homma, että se sattuu tulemaan tänne, niin... Ei ole mitään sellaisia läheisimpiä suhteita tämän kanssa. Löydettiin tämmönen kirves. Siinä on enemmän damakea kuin mitä kiukaassa. Ihan tällainen hauskan näköinen. Tähän kun saadaan joku enchantti, niin otetaan tää käyttöön, kun tässä on enemmän damakea. Leveli saatiin nytten, kun päästiin tänne sisälle ja... Sehän on ihan kätevä. Käytetään sitten, jos tulee joku isompi tappelu taas. Ja nyt jouduttiinkin semmoisen tappelun, että tehdään tää tässä välissä ja... Healthia lisää. Katsotaan, mitä saadaan keksittyä. En ole kauhean tyytyväinen tällä hetkellä meidän jousipyssyn damakeen, niin... Musta tuntuu, että otetaan jousipyssyyn 20% enemmän damakea. Ja nyt jatketaan eppisi tappeluja, hupsi, se ei mun pitänyt painaa. Täällä on taas hirveet fire trapit näillä kaikilla, niin... hirveet räjähykset vaan tulee ja papyrus siellä räjähyksien keskellä, kun mikäkin äijä seisoo! Koitapas nyt kaatua siitä ja nopeesti. Tää pitää saada tapettua niinku nytten, koska silloin fireball-spelli, joka on niin helvettillinen tuliräjähys, että voi helvetti! Okei. Hän luulee olevansa tossa turvassa, mutta me löydettiin tämmönen kusetuspotti papyn kanssa, että... Minä mielelläni tapan sen tällä tavalla, kyllä. Ja paitsi että papyruksen ammukset ovat vähän huonossa vireessä tällä hetkellä menevät hutia. Nyt se kuoli. Kuulepa sinä, saatana tulipallo, paska perkele. Noin! Täältä löydettiin tämmönen aarehuone, no. Tossa oli aika mehtavarat, mutta katsotaan mitä täältä tulis, no voi paska. Tohon tapaan ja I'll take it, ihan hienot helyt. Jaha. No, ennen kuin me mennään tohon mystiseen portaaliin, niin otetaan täältä tämä chesti tyhjäksi ja... No, mennä sinne. Mikä hemmetin paikka tää on? Täällä on tosi hienot maisemat kyllä. Tosi hieno tunnelma tässä mestassa ja... No niin. Täällä on tällainen pitopöytä ja... Terve! You're here. Oli melkoinen matka. Missä me oikein ollaan? I thought you might not remember your first trip here. You had a big night. I think you've definitely earned the staff.
I really just needed something to encourage you to go out into the world and spread merriment. And you did just that. I haven't been so entertained in at least 100 years. Terve! Ja kuka sä oot? I am Sanguine, Daedric Prince of Debauchery. I know, how could I lie to you? Well, how could I trust you until we've shared a few drinks? But it wasn't long before I realized you'd make a more interesting bearer of my not-quite-holy staff than this waste of flesh. Sieltä saatiin Sanguine Rose. Ja eräänlainen demoni tää on varmasti jotain Malaan tuttuja. Tää on kaikki Malaan syytä tää systeemi. No, kiitos. My pleasure. But I think it's time for you to go. No fun keeping you locked up in here with the staff. Ja näin. Meidät vaan heitettiin saman tien pois. Let me know if you want anything. I think I got a clean mug around here somewhere. Ja me palattiin tänne, missä tämä questi aloitettiinkin. Helikkä. Demoni kuningas Daedric Prince, mikään joku Daedric Prince, joku tollanen, mitä ne nyt on. Demoni jumalia, mitä ne on. Jotain tollasia kusetti meitä ja halus pitää vähän hauskaa ja se antoi meille jotain tommosia juomia ja katteli vaan, kun me nollataan itten ympäri Skyrimia, mutta saatiin siitä sentään palkinnoksi. Halleluja! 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 Sanguine Rose. Tai Rose, joka on oikeesti ehkä mun lempiitevi tässä pelissä, koska se on niin eeppinen. Siellä on susia. Tämä on täydellinen tilaisuus kokeilla ruusua. Oi että, kattokaa mikä mies! Me voidaan summonata tällainen Dramorakaitiv äijä, tai no mun mielestä nimi saattaa niinku muuttua joka kerta kun toi summonaa, mutta tollanen helvetin saatana helvetti taistelija niinku demoni örkki Mr. Lordi taistelemaan meidän kanssamme, joka on niin vitu siistiä. Hakkaapa noi sudet tosta. Kattokaa nyt, se menee tommosen miekalla ja kaikki paskaksi. Tää on niin helvetin siisti. Mä vaan tykkään niin paljon just näistä konjuraatiohommeleista ja minä tuon teidät. Ei hemmetti, tää on mahtava. Tää on niinku joka kerta kun mä pelaan Skyrim, niin mun on pakko hankkia tää, koska mä vaan tykkään tommonen hemmetin badassi armori demoni tulee ja meidän palveluksessa. No se ei pysy täällä maailmassa kauhean kauan, kuten näette, nyt se jo katosi. Mutta se on helvetin voimakas ja eeppinen. Ja joo, hän on nyt meidän uusi matkakumppanimme, siinä on Ruttosusi. Mutta tosiaan, hänhän tarvitsee nimen, jotenka nyt on jälleen kommenttikysymyksen aika. Mikä on tuon meidän... No, otetaan hänet nyt esille vielä kerran. Tulepa tänne! Noin! Aihan siellä... Hei! Minnekin sä nyt oot menossa? Se yksi susiko? Se yksi susi! Tää ei anna kenenkään paeta, tää tappaa kaikki! Jotenka ajaa ja armori muuttuu aina vähän niinku myöskin. Sillä voi muuttua vähän niinku paperuksellakin toi armori ja muu aina kun se summonataan, mutta... Tämän Tremoran nimi. Tälle Tremoralle me tarvitaan nimi ja... Nimiä saatte ehdottaa kommenteissa ja se mistä mä tykkään eniten, niin... Sen mä valitsen ja tuollahan on jotain tappelu, joku... Helvetin jättiläinen tappokirveen kanssa. Vai hetkone. Tätä on Stormcloakien palveluksessa oleva jättiläinen. Joo, nää on jotain Stormcloakkeja. Aivan. No, kenetkä te sitten oikein tapoitte tohon ja siellä kuoli Tremorven taustalla? Minkä takia te tapoitte Voitronin vartijan? En ymmärrä, mutta joo. Noi on saanut puolelleen jättiläisen auttamaan sisällissodassa, mikä on aika eeppistä sinänsä. Tuo on kyllä ihan helvetillinen joukko taas. Minkä takia täällä on näin paljon ihmisiä liikekannalla? Ketä nää oikein on?
Onko nääkin Stormcloakkeja? Eiku, ahaa, nää on Khajiitit! Nää on nää Khajiitit, matkaavat Khajiitit. Terve, nää vaihtelee aina paikkaa, että mistä nää menee, niin... Nyt nää on takaisin matkalla Whiteronin lähistölle. Oh, no mikä se sieltä tuli? No katoppas! Ei ookaan pitkä aikaa lohikärmettä nähty ja sieltä... Töppää tommonen yhtäkkiä hyppää. Voi voi voi, se on tulta syöksyvä lohikärme! Äläpäs kuitenkaan siinä. Nyt tuli täydellinen hetki kokeilla meidän Dramora-ystävämme. Valitettavasti lohikärmet lentää, mutta se myös laskeutuu jossain vaiheessa. Heti kun se laskeutuu, niin meidän Dramoramme hoitelee sen. Missä se on? Aaaa! Mä olen kaivannutkin lohikärmetaisteluita. Tuleppas sieltä! Voi ei näin lähelle kuitenkaan! Minun ääneni on voimakkaampi kuin sinun, ja sieltä Dramora hyökkää takapäin. Voi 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 voi! Ei vielä ehti yhden soti ottaa. Se meni haastaa riitaa jonkun toisen kanssa. Hei, meillä on tappelu kesken, äläpäs mene sinne tappelemaan. Jotakin se tuolla räiski, oisko niitä Stormcloakkeja vai niitä Khajiitteja. Khajiittien kanssa. Se, oi oi oi, sehän vaappuu jo, se tipahtaa tuolta taivaalta ihan kohta. Se niinku haastaa riitaa kaikkien kanssa. Khajiitteja tulee joka puolelta, hyökkää sen kimppuun. Saataisko me final shotti? Saadaan! Oi! No taivaalta se tuli ja tästä setit mukaan ja... Ah! On jälleen aika imeskellä lisää sieluja. Dragon Soul Absorbed. Ja nytten tämän ansiosta me saadaan... ei items, vaan magic. Unlockattua viimeinkin tämä Fire Breath. Me voidaan syöstä tulta! Joo. Ei vielä kauhean eeppisesti. Me tarvitaan kaksi sanaa lisää, että se on semmoinen kunnon eeppinen tuliheikäys. Mutta toikin on jotain, tommonen yksi spurtti liekkejä. Tähän jos johonkin on hyvä aika lopettaa jakso. Saatiin uusi Dremora. Selvitettiin, että meitä oli höynäytetty. Ja seuraavassa jaksossa kysytään sitten Malalta, että onko hänellä mitään tekemistä tämän kusetuksen kanssa. Ja tai tunteeko hän tuota Dremoraa tuolta, kun he molemmat tuolla Manalassa lymyilevät kaikki aikansa. Niin tuota, joo, muistakaa ehdottaa nimeä tälle Dremoralle sitten tuota kommenteissa. Ja eipä mitään, palataan asiaan seuraavan jakson merkeissä. Meikäläinen on Kuutti. Hey, hey!